Päivää kaikille, se on Sniputtaja pelaa Minecraftia. Ei jaksanut tehdä parempaa introa, koska mua niin vituttaa. Siis, tässä on situation. Mä oon kaverin servulle menossa pelaamaan, kaverin kanssa, Fukadisen kanssa. Tää jätkä, Stuntman, Fyppe, Skype, ei kun Minecraft nimeltä. Niin, se on siellä, se on OPC-servu. Vittu se loop-bännää mua. Sitten, mä en oo tehnyt sille mitään ensinnäkään, niin sen takia se loop-bännäs mua sitä ennen. Mulla alkoi veri kiehumaan. Musta on se vika, että mulla alkaa veri kiehua, jos mua syyttää jostain aiheesta, jota mä en oo tehnyt, tai tekee mulle jotain tollaista aiheesta, jota mä en oo tehnyt. Niin, ei siinä mitään. Mä voin vielä sen ottaa, mutta sitten se alkaa Steam-chatissa puhu paskaa. Sitten kun mä pääsen sinne, ne vittu blokkii mua, äijä bännii mua heti kun mä saan just jotain paskaa tehty. Tiedätkö mitä äijä tekee? Mä teen iteni buketin ja flint of steelin. Fukadis ei oo tehnyt muuta kuin blokkinut mua, mutta mä pyysin sieltä anteeksi kuitenkin loppujen loppuun. Mutta tää alkaa. Mä näytän. Ei kun vittu en mä voikaan näyttää teille, mutta se äijä, tää Fyppä, aka Stuntman, alkaa jauhaa kaikkea paskaa ja en mä tiedä, mua vaan vituttaa. Siis mä kreifasin sitä sen takia, koska se vittu aloitti mun vituttamiseen, provosoimiseen, niin äijä ei pysty ottaa, että mä tuhoan sen talon. Mä pistin laavaa sen talon, mutta se tietää, että mun nousee verenpaine kautta vittu, että se alkaa kiehuttavaisesta. Niin se tekee sen. Niin sit se pystyy ottaa vittu sitä, että mä tuhoan sen talon. Tää on vittu peliä! Tajuatko vittu urpo? Niin, tää on peliä. Sä pystyt tekemään sen uusiksi. Now let's take a chill pill ja kaikkea muuta paskaa. Joo. Mun kommentaari saattaa olla vähän vihasemmalla kaistalla nyt. Ihan vaan sen takia, että ihan vaan sen takia. Mutta mä voin sanoa, että ei se paljon, vaikuta tähän. Olen sama mikä aina olen ollut. Eli puoliksi kusipää, koska puoliksi kusipää, puoliksi hyvä pelaaja. Mutta joo, tää on mun ensimmäinen suoja joka kerta. Tällainen simppeli maakuoppa. Tää toimii aina kuitenkin. Siis tällainen maakuoppa, että tuohon pistää. Noi. Mä tykkään pitää talon lähellä spawnia ihan vaan sen takia, että ei tuu mitään. En tiedä, mutta säästän 3 noita, että mä saan vähän hiiltä. Teemme pikaksen. Hiekasta, what? Joo, yleensä teemme pikaksia. Hassua. Luulin, että tämä ei toimi. En mä tiedä, on kai tuo tarpeeksi. Ai niin joo, tuo vois blokki, kun tää tulee yö. Joo. En oikein keksi mitään aiheita, paitsi, totta kai jos et katsojia kiinnostaa, mitä mä hölötän mun omasta elämästäni, täällä. Jos teitä kiinnostaa mun oikein elämän jutut, niin laittakaa kommentteihin, että joo, me halutaan oikein elämän juttuja. Ja varmistuksena on, että me pistettiin mun muutsin kanssa tilaukseen se EasyCap, tai oikeastaan
teknisesti voi sanoa, että tänään luultavasti, niin kun kello on vähän päälle puolen yön, niin teknisesti voi sanoa, mutta koska emme ole tällä kanavalla pikkutarkkoja asioista, tai no suuremmasta osasta asioita, no okei 60%, okei 40% asioista, niin joo, niin ei siellä niin paljon väliä ole. Hiekkakive. Ai joo, ei vittu. Mietin vähän aikaa, hiekkakive. What? Mikä on hiekkakivi? Tästä näkee, kun tekee puolen jälkeen kommentaaria, niin ne on vähän puisia, ettenkö sanois. Hiekat pitää säilyttää. Hiekat pitää säilyttää. Soihtuja. En mä vittu tiedä. Onks teillä katsojilla ollut koskaan sellainen yksi tilanne, mikä teitä vituttaa aivan hemmetisti, mutta te ette millään pääse siitä ohi? Tilanne on niinku mennyt ohi jo. Siitä sä haluat vaan jauhaa aiheesta. No, mulla on se tilanne nyt, että mä haluaisin jauhaa niinku tän Stuntmanin jauhamisesta mulle paskaa ja tällä, mutta ei niinku se ei oo kommentaari. Siinä ei oo tarpeeksi tasoa, et siinä ois niinku kommentaari aihe. No, mitä mä voin sanoa? These things happen. Kuoli. Tai se vasta nyt, että mä hakkaan koali. Siis, mut tulee automaattisena, että mä hakkaan kaikki koalit. Tai no, suurimman osan näin alkuun ainakin. Niin, mä hakkaan tätä koalia. Mä en edes tajua, että mä hakkaan koalia. Sitten tulee niinku refleksi, että koali. Paljon muuttui rautaa 4. Ihan decent amount. Haluan pikaksen. Enkä halua ottaa screenshottiakaan. Enkä myöskään halua heittää sitä pikakseen menemään. Vaikka se onkin vain boosta, niin kyllä sitä voi käyttää. I am indestructible. Vittu mä I am indestructible. No okei, en oo indestructible, mutta olen varovainen ihminen. Ja yleensä varovaiset ihmiset selvii niinku kauempaa, mutta jos sä toisaalta oot liian varovainen, niin paska sä käy. Oh yeah, rautaa. Voi veljet, löytyypä paljon rautaa. Mä oon rautamagneetti. Siis niinku rautaa. Mitä 59 cobblestonea löytänyt ja rautaa tulloo jo. Ovella on loppu kyllä niin. Vittu mä oon taas jauhaa siitä. No ihan sama, mä jauhan tästä nyt tän kommentaarin tästä ihmeen. Vittu tästä tappeluksi on siis. Tästä riidestä voi sanoa. Niinku mä osaan lopettaa kyllä niinku aika sellainen. En mä tiedä vittumaisen tapaan tällaiset asiat. Mä voin puhua asiasta. Ei oo sanottavaa, ei oo sanottavaa. Ei se rautaa läpi, voi veljet. Ja nyt mulla lähdetään SQPs viesti. Katsotaan. Keskeytti
Voi veljet, äijä keskeytti videon. Jutun takia. Voi veljet. Ja mä sanon voi veljet aika voi vitun monta kertaa. Onko se nyt vielä jotain asiaa? Enää häiritä. Taas. En mä tiedä. Sitten kun mä saan ton uuden koneen, niin mä voisin alkaa pelaalle Stuntmanin ja... No okei, en Stuntmanin kanssa äijä on mua kohtaan tällä. Et mä en oo äijä on kusipää mua kohtaan silloin kun se on joko väsynyt tai jotain tällaista, mitä mä oon huomannut ainakin. Mutta... vittu se äijä osaa olla kusipäässä halu. Mutta hyvä äijä. Joskus. Ei sitä koko aikaa jaksa, mutta joskus. Ja se on, hei Stuntman, jos sä kuuntelet tätä, se on totuus, ei sua aina jaksa, mutta jaksaapaa kuitenkin. En sano, etteikö itteeni jaksaisi koko aikaa, en ole niin itsekeskeinen heivu, mutta... kuitenkin. Teekö mä tänne workbenchin tänne ylös? Tein. On mun furnakin. Oi mä täysin just vasta, että mä sain rautaa. Voi veljet, sain rautaa lapea. Au mun niskat naksahti vittumaisesti. Toinen vittu, mun elämässä on tapahtunut lähiaikoin niinku aika vituttava juttu. Pari päivää sitten, kun on näitä vanutuppaimia putsataan korviin, no mä oon putsamassa korvivaikusta. Niin, oi saatana ku liian syvälle vedin tai laitoin se satanan tuppapaskan. Niin ei saatana mitkä lukot tuli korvaan, siis 2 päivää! 2 päivää! Oli korvat ihan lukos. Toinen korva, tai siis tää oikean puolen korva, oli niinku... mitäkään mä sanoisin, että se kuulostais realistiselle. Satasella 3 päivää lukossa. Ihan siis totaalisessa lukossa, ei kuulu vasemmalla korvaa kuuli kaiken, mutta ihan normaalisti. Mutta oikealle ei mitään oo. Toinen korva oli sitten päivän ihan sellainen, että kuuli, no okei, jos joku joka tuntee, mutta aikoo vääntää joke, että et sä yleensäkään kuuntele mitään, niin fuck you. Mä kuuntelen tasan silloin, kun mä haluan. Niin. Nyt sitten tänään, kun mä kävin uimassa, niin... ilmeisesti se paska liottu sieltä jotenkin ihmeellisesti, niin... arvoa, oliko se vaan voittaja fiilis, sä oot... Yes! Se satana hävis se tukko sieltä. Se... oh yeah, I just wanna dance! No, en oikeastaan halunnut tanssia, mutta siis... niinku... kuvainnollisesti halusin tanssia. Ja vaan siitä, että aika boss vedin se sellainen, että... mutta... kokikset loppu. Joudun turvautuu mutsi hätävaravissyihin. Että saadaan juotava. Vettä tulee hanasta, voi jotkut sanoa, mutta... fuck you, meikä ei juo hanavettä. Mitä saattaa facecami kyllä kun... ai niin! Ne, jotka saattaa katsoa tää seuraavan 12 tunnin aikaa, niin Amnesia on tulossa niinku tän videon jälkeen seuraavan 32 tunnin sisään. Mennään... okei, no, ollaan realistisia, jos ei tuu teknisiä ongelmia. Niin, Amnesia tulossa meikä. CGC se on sniputtaja pelaa Amnesia. Amnesia The Dark Descent. Mä oon pelannut aikaisemmin sit Mindstory. Ensimmäisen murrosoon asti pelasin. Siis mä en valehtele, mulla oli melkein kuset housussa. Kun mä en tiennyt, mitä siinä piti tehdä. Mä juoksin päin sanoin, että mä lyön tän kuolleeksi. Ei mitään, mut kun se tuli siitä ovesta läpi. Niin ei jumalauta, mä oon melkein kuset housussa. Ei saatana mikä äijä.
Mutta joo, mä mainan nää raudat tästä ja mä lopetan tän episoden tähän. Toivottavasti tää uploadata YouTubeen. Please annata uploadata tää YouTubeen. Mutta se on peace out. Hyvää iltaa kautta päivää kaikille. Toivottavasti teillä menee paremmin kuin minulla.